hynttyyllään ja hänen kätensä lepäsi vyön solmulla. Riisu se, Millie säpsähti kuullessaan ääneni. Eikö hän ollut tiennyt, että olin jo sisällä, vai oliko hän hermostunut? Älä hermoile, täällä on vain sinä ja minä. Millie avasi vyön, antoi takin valua harteiltaan ja ravisti sen lattialle. Hyvä tyttö, jätä se lattialle, komensin ja hengitin syvään sisään. Hän oli hiton upea seisoessaan siinä seksikkäässä asussa, jonka olin lähettänyt hänelle. Mustassa korsetissa, sukkanauhavyössä ilman alushousuja ja reisimittaisissa sukissa. Kuumat korkokengät viimeistelivät kokonaisuuden. Hän oli kammannut tukkansa ylös sileälle ponihännälle. Hymyilin naamioni takana. Oliko hän kuvitellut, miten kietoisin kätensä hänen hiuksiinsa, kun hän imi minua? Minä kyllä olin, mutta en ollut antanut ohjeita tukasta. Hän oli jo mukana leikissä ja oli keksinyt kampauksen itse. Tule tänne, niin aloitetaan. Kutsuin häntä kädelläni tyynylle lattialla. Millie polvistui lattialle ja antoi käsiensä liukua farkkujen peittämiä reisiäni ylös vyön soljelle. Hän avasi soljen hellästi ja veti vyön pois. Hän jatkoi kiireettömästi avaten napit yksi kerrallaan. En pystynyt pitämään käsiäni kurissa, kun Sadin No Ordinary Love tulvi ylitsemme. Siirsin käteni huolettomasti hänen kasvoilleen ja silitin hänen poskeaan peukaloillani. Pyyhkäisin hitaasti hänen punaisia huuliaan oikealla peukalollani ja hänen vaaleanpunainen kielensä lipaisi sitä. Annoin sormeni levätä hänen huulillaan. Hän tarttui kutsuuni ja imi sormeani, kuten kohta imisi kulliani. Siirsin oikean käteni hänen ponihännälleen, kiedoin sormeni hänen kutreihinsa ja nykäisin kevyesti muistuttaakseni, miksi hän oli täällä. Viimeinen nappi aukesi ja kullini ponnahti valmiusasentoon. Kommandona, Millie totesi. Millie. Uuden mestarin kalu oli pitkä, paksu ja seisoi suorana pystyssä. Olin nähnyt elämäni aikana vain muutaman peniksen, ja tämä oli parempi kuin ne kaikki yhteensä. Miten penis saattoikin olla niin kaunis? Täyteläinen pyöreä pää pitkän suoran varren varassa odotti minulta huomiota. Olin onnen tyttö. Reijasta valui jo pieniä läpinäkyviä pisaroita, jotka peittivät pään. Vau, se on niin kaunis. En voinut olla ihailematta näkemääni. Pane minut sitten tulemaan, mestarini ja viettelijäni murahti. Nuolaisin huuliani ja tunsin hänen kätensä otteen tiukkenevan hiuksissani, kun kiersin käteni kullin varren ympärille, levittäen samalla kullin päässä olevia pisaroita toisella kädellä. Nuolin sormeni puhtaaksi ennen kuin nojauduin alas häntä kohti. Aiot saada minut laukeamaan kuin pahaisen teinin, niinkö? Niin suunnittelin, herrani, vastasin. Sain itseluottamusta, kun tiesin hänen olevan kovana minun takiani. Nuolin kullin päätä pyörittäen kieltäni sen ympäri ja maistelin hänen tippojensa myskistä aromia ja makeutta. Vaikersin hänen ympärillään. Pilluni tykytti ja sitä pakotti, se kaipasi kosketusta. Mutta minun oli saatava hänet tulemaan ennen kuin pääsisin nauttimaan itse. Nuolin vartta ylös alas, kuin hän olisi oma tikkarini. Halusin välttämättä tuntea hänen paljaan ihonsa, mutta hän oli täysissä pukeissa. Vedin hänen neulepaitansa ulos farkuista ja kuljetin käsieni kankaan alla, tutkien hänen veistoksellisten, vatsalihastensa kukkuloita ja laaksoja. Liuutin käsieni ylemmäs. Halusin löytää hänen nänninsä ja kiihottaa niitä. Samalla jatkoin tuhmuuksia alakerrassa ja asetin huuleni hänen ympärilleen, valmistautuen aloittamaan imemisen tosissani. Otin hänet suuhuni koko matkan kurkkuun asti ja yllätin hänet, koska hän ähkäisi ääneen hämmästyksestä. Jos jatkat tuota, olen muutamassa sekunnissa valmis panemaan sinua suullani. Olin päättänyt antaa tälle miehelle hänen elämänsä suihin oton. Minun ei tarvinnut todistaa mitään hänelle, mutta kaikki